niin, arvoisa polttoriseurue, ottakaa sinne kippis nyt. Kippis! Millekä te kippistelette? Täydelle kuule vai? Morsiamelle tietenkin. Ja morsiamen nimi on? Minä olen Kiire ja minä menen naimisiin 6.8. Temmeksen kirkossa. Elikkä tuolla jossain Pohjois-Pohjanmaalla? Joo. Aha. Oletteko te kaikki sieltä Pohjois-Pohjanmaalta? Joo. No mikä sai naapurivaaralle lähtemään? Täällä on aina ystäviä. Niin mikä sai naapurivaaralle lähtemään polttoreiden viettoon? Kiitos. Miksi naapurivaaraa viettää mun polttoreita? Tupa mä ajan kertomaan nyt. Mikä oli siinä syynä? Valinta varmaan. Sitten ruvettiin katsoa mitä ohjelmaa täällä on, kun täällä on niin paljon ohjelmaa. Sitten... Mistä teillä on mökki? Vuokatista. Mutta mikä mökki niissä siellä on? Se on ihan yksityisen joo. Mökki, se meillä oli mahdollisuus päästä. Hyvä, kiitos.
Bless you.